arvoisa yleisö, siirrytään loppuotteluun, jossa vastakkain HJK Kuopiosta ja HJK Helsinki. Joukkueiden aloituskokoonpano on tänään. KuPS YJ, pelaajanumero 1, maalivahti Hempo Riihimäki. Numero 3, Olmi Ojalehto. 4, Henri Elovirta. 7, Richard Lappalainen. 8, Lauri Prikkilä. 11, Elias Salminen. 14, Kaarle Karjalainen. 15, Mika Kurikka. 22, Onni Rissanen. 24, Lukas Kosunen. Sekä 25, Visa Kettunen. HJK:n aloituskokoonpano tänään. Pelaajanumero 4, Deni Silverio. 6, Anton Aaltonen. 8, Marius Könkkölä. 10, Leo Valta. 11, Jesse Nikkanen. 14, Aarni Kuorio. 22, Dene Rauti. 25, Kalle Vallius. 30, maalivahti Lasse Schulz. 36, Denis Pukicci. Ja 52, Kai Meriluoto. Ottelun päätuomarina Turo Peini ja avustavat tuomari Revi, Rantakallio sekä Sauli Vai. Joukkueiden vaihtopelaajat. KuPS. Pelaaja numero 2, Joosep Sai Elno. 6, Arttu Läksä. 20, Saku Kauhanen. 21, Juho Leskinen. 30, Veikka Riekkinen. 32, varamaalivahti Sami Rissanen. HJK vaihtopelaajat tänään. Pelaaja numero 1, varamaalivahti Elmo Henriksson. 7, Max Ilari Avelino Halinen. 15, Henri Salomala. 16, Rasmus Sipi. 19, Olli Sotalouta. 20, Samuel Mantila. Sekä 61, Chris Kohtia Kislain. Hyvä KuPSi! Hey,
mikä selkä. Kuinka
Paisaa, että...
Ei, Mikko, siis on toinen.
Arjel tiedätkö muut on pelikulussa paitsi Eemel. Tekee. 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 Tek
peliä pelasi kuusi. Maalin tekijänä numero 24 Lukas Kosunen. Lukea pistää. Tekijänä pelaaja numero 52 Kai Meriluo. Altyazı M.K.
Finaalin toinen puoli. Tilanteesta 1-1. Tosi fit. Hyvä, hyvä. Mitä nyt meillä on siellä? Poliisit tulee turvasta.
Onko se näyttää hyvää?
Joo, on joo,
Okay.
Ei ole Ramosi, ei ole mitään. Ei ole Ramosi. Missä
Ramos? Ei hän on. Schultze ottaa tästä. Thank you.